ruokatavaramyymälässä aletaan polkea kansalaisoikeuksia. Täällä alkaa kohta myyjät määräämään, mitä asiakas saa ja mitä ei. Niin että sanokaapas varatuomari tälle myyjättärelle suorat sanat. Kiitos. Sitä alkaa kohta tytteliin aatokset muuttua. Halo? Täällä puhuu varatuomari toi... Mikä se nimi oli? Stattelson. Täällä puhuu varatuomari Stattelson päivää. Kuulkaa, asia on sillä tavalla, että johtaja Turhapurolle on myytävä pullo keskiolutta. 3 pulloa meille kans. Niin, 3 pulloa meille kans. Korjaan siis 3 pulloa keskiolutta. Tuliko selväksi? Tuli selväksi. Sanotaan kiitoksia kuulemiin. No, mitäs se varatuomari Grettelson sanoi? Se oli Stattelson. Sitä minä juuri tarkoitin. Mitä se sanoi? Se sanoi, että teille pitää myydä pullo keskiolutta tai oikeastaan 3 meille kanssa. No niin, siitäs kuulit. Pullo pöytää. Kuulkaa, sanokaa sille härskihartikaiselle, että yrittää ensi kerralla muuttaa vähän enempi ääntä. Pelkkä pyykkipoika nenässä ei oikein riitä.